Moi. Barack Obama, sinähän ymmärrät suomea. Yes. Hyvä, niin haluat ostaa minulta minun kirjoittaman biisin. Yeah. Tässä on esimakua. Kaupungilla taas illat rullaillaan. Kevätillassa kauniissa äänet kaikuu taas. Ei huolia, ei murheita, ei kiire mihinkään. Sitten pari tytsyä siihen ilmestyy ja sekoittaa tommin pään. Hei vaan! You are good. How much you pay for that song? 200 miljoonaa. I don't have that kind money. I can pay just 1 million. No haista paska sitten.